ei ole vaativampaa paikkaa sijoittaa tietotekniikkaa kuin poron kaula. Se on 70 astetta, lämpötilavaihtelut ja kosteutta mutaa ja uimissessioita. Että jos se siellä pärjää nämä laitteet, niin se pärjää missä vaan. 6-7 vuotta sitten lähdettiin poropuolelle pilotoimaan Digitan Lorava-verkkoa ja uudella tukiasemalla Rovaniemeltä lähdettiin liikkeelle ja tulokset oli lupaavia ja siitä homma on lähtenyt liikkeelle. Nyt paikantimia on tyyliin 20 000 jo kutakuinkin verkossa ja lisää tarvitaan. Kun meilläkin on iso paliskunta, 4000 neliökilometriä pinta-alaa, niin me ei löydetty syksyllä. Luonnonolosuhteet oli semmoiset sitä eloa. Ja sitten kämpällä illalla siellä poikien kanssa mietittiin, että on se kyllä kumma, että kun västäräkkiäkin seurataan jo Rovaniemeltä Afrikkaan, niin miksei näitä. Niin siitä se lähti liikkeelle ja siinä sitten on käyty sitä keskustelua ja kehitystyötä eri tahojen kanssa. Ja Digita tuli sitten mukaan joskus, onko sitä vajava kymmenkunta vuotta. Ja sitten se tämmöisen Aimo Loikan tietyllä tavalla tämä yhteistyö ja laitteiden ja tämän asian niin kuin hoitaminen lähti. Loravan verkkoteknologia sopii erityisen hyvin liikkuviin kohteisiin verrattuna mihin tahansa muuhun IoT-tekniikkaan. Ensinnäkin just se pitkät patterinkestot. Eli Loravan teknologiahan on äärettömän heikkovirtaista toimintaa ja noin 100 kertaa pienemmillä tehoilla mennään kuin jossakin GSM-verkossa. Ja toisin sanoen tarkoittaa sitä, että batterioita ei tarvitse vaihtaa tuon tuostakin. Eli useita vuosia voidaan pitää paikantimia kaulassa, oli kohde mikä tahansa. Digital Loravan verkko antaa just tämän pitkien kantamien mahdollisuuden, jotta laitteet saadaan niinku kuulumaan semmoisessakin paikoissa, mihin normaali matkapuhelinverkot ei yletä. Tietenkin koko palvelun taustalla ja tärkein koko palvelun toiminnalle on se, että me ollaan saatu aikaiseksi ja kehitetty tämmöinen oma karttateknologia, joka mahdollistaa sen palvelun luotettavan toimivuuden sitten joka paikassa. Eli tietoliikenneyhteydet on kaikki 100-prosenttisesti tähän pienen paikkadataan niin kuin käsittelyyn. Ja siksi tämä karttateknologia, mitä käytetään takana, niin se turvaa tämän palvelun toimivuuden. Eli 100-prosenttinen offline-karttasovellus on välttämätön. Poro on villieläin, niin sehän elää tuolla pitkin Lapin selkosilla ja erämaissa. Ja se ei ole missään karsinassa ja siksi sen noutaminen sieltä on vähän haasteellisempaa kuin normaaliolosuhteessa, jos puhutaan vaikka jostakin lypsykarjasta tai vastaavasta. Jos verrataan sitä vanhaa aikaa parikymmentä vuotta sitten, niin meillä tehtiin työpäiviä yli 3000 paliskunnassa ja tänä päivänä se on normittunut tuonne 1200-1300. Eli sen ansiosta, että me tiedetään, missä se poro liikkuu, niin ei tarvitse turhaan niin kuin kävellä ja liikkua siellä mettässä, vaan se pystytään tietyllä tavalla sitten niin kuin hallitusti se elo saada kasaan silloin, kun se tarvitaan. Digitan kanssa työskentely alusta lähtien on ollut varsin loistavaa, eli verkkohaasteisiin, eli uusia verkkoja ja tukiasemia on rakennettu paikoille, joissa kuuluvuutta ei ole ollut, ja yhteiset intressit on kuitenkin vahvat alaan asiaan liittyen, niin homma toimii.